Jere, PVP, totta kai. Jou, Ilkka HD, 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 Ilkka HD. Jou, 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 let's go. Suomen kovin tubettaja, joka voi jopa PewDiePien päihittää. Roltakset tuho jopa vihajien ajatukset. Jos väität et Ilkka on huono, niin sulla on surke tubettajan maku. Ja sut olisi syötty kuin herkullinen samiakin laku. Ilkka on kuningas, eikä mikään perustietkä. Mitä sä oikein luulet, toivottavasti tän kaiken kuulet. Haasteet on aivan mahtavia ja taitavia. Pelivideot on taidetta ja ei muilla oo yhtään parempaa. Ilkalla on vielä aikaa vaikka mihin ja tule kehittymään ja meidät yllättämään. Ilkalla pitäis olla haulus koko tubeskene. Kaikki kumartaa kun tapaa Ilkan ja Ilkan tullaan muistamaan jopa 100 vuotta myöhemmin. Miten Ilkalla voi olla niin vähän tilaajia, mut kohta on 100 000 tilaajaa. Ja mun reaktio olis jaa. Jo, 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 jo. Ilkalla on vielä upea tulevaisuus edessä, eikä missään vedessä. Ilkka on Suomen parhain tubettaja ja tulee ikuisesti olemaan. Ilkka on meidän ylijumala ja kun mummo näkee Ilkan, niin se sanoo: voi Herran Jumala, on onnekas, että tunnen YouTube Jumalan. Ja olen vieläkin ihan sokissa ja kädet tärisee aina kun Ilkka ajattelen. Ilkka on videoissa oma itsensä, eikä esitä ketään muuta ihmistä. En osaa kertoa enempää, koska hyviä asioita on Ilkassa niin monta. Ilkka, we believe you and never hate you. Tämmönen räppi tällä kertaa. Pistä tykkäystä, tilaa kanava. Muista painaa myös kellon nappia ja kommentoi mitä mieltä oli tästä räppistä. Jou, ei tässä muuta tällä kertaa.